Nyt ollaan Deissin tiluksilla ja tässä nähdään tiukkaa meininkiä. No niin, nyt tsekataan ton Deissin hienoa työmaakoppia. Vähän näytetään teillekin, että minkälaista meininkiä on täällä insinööri Voutilaisen työmaakopilla. Täällä on ihan eväät ja pojathan ei niin sanotusti lihaa syö, että on ihan kasvispohjaisella ruoalla täällä. Deissi pitää työmiehet tiukalla kuurilla, että täällä ei voida. Siellä on kuule kahvia, ei järkeä. Voidaan Nokian lippikset ja sitten on vähän sähkökytkentöä, ei ole ehkä niin villeä kuin Thailandissa, mutta on vähän fiksummin täällä. Se on kaavilaiset rakentaa. Ja sitten tässä nähdään, että millään porakoneella noita reikiä tehdään, että se kaavilaiseen tyyliin vaan, että haulikko käteen ja sisältä ammutaan reijät ulos.